Mä saan poistaa työjarruja, mä saan käyttää koneita. Kaikki suojat auki. Pisti Ani, mutta ei me välttämättä tuleeko se pyydistin terämies. Ai niin, se piti... Tuu vielä näkyvää. 9, joko kello 9? Joo, se on suuri. Se on vaihealue. Varmaan täällä on, tai noin syöttöä, N ja M. Eli sä luet 7 tuntia sitä taulukkoa, sä kattelet sieltä milliset kierrenousut, sitten on tuumaset, sitten on syöttö, sitten täällä on moduulikierre ja DP-kierteet ja sitten siellä on vielä lisää syöttöä. On eri profiilikierteet. Eikä ala jo sekaisin. Mutta sä nyt käytännössä tarvit millisiä. En mä tiedä, teettekö se perillä nousuja. Mutta niin kuin syöttö, taulukot ja milliset kierteet. Ehkä mä itse joudun aika paljon tekemään tuumaisia kierteitä. Mä laskeskelen sitten, että montako kierrosta ne on tuumalla, kun se nousu aina. Sitähän se niinku tuumasessa tarkoittaa aina, että ei tuu. Siinä on milliset, tuumaset, moduulikierteet ja DP. Joo. Eli kaikilla, siinä on nyt niin kuin kaikki nämä karankierrokset, että voi ajaa, jos haluaa vetää jotain. Se menee aika haipakkaan, kun pistät karanpyöriin 2240 ja sitten pistät tommoseen, jos on 7,5 milliä per kierros nousu, niin se tulee aika lujaa tän matkan. Se on nousu, eli se on per kierros. 8. Ei vaan se on 8 numero. Sä luet näitä taulukkoja. Tuossa tulee N-sektori. Ja sä katsot täältä, että tää on nyt M-sektori. Nyt tää M. Ei mulla M. ABC on tämä. Ja sitten on numero. Eli tuolta. Ja tää viimeinen on sitten, että nyt siinä on syöttö päällä. Sitten siellä on kaikki nää erikseen. Eli milliset. Siinä on niinku moduuli ja milli on näissä samassa. Tuossa on syöttö. Siinä on tuuma ja DP. Siinä on ne kierre. Niin. Ne on niinku 3 asentoa siinä. Syötöllä se on aina niinku noin. Ensisijaisesti. Sitten sulla on tietysti vielä, noi on nyt ne hammaspyörät sitten tän luukun takana. Eli tossa on niinku noi pyörät siellä nyt paikallaan. Ja toi alimmainen, avataan se luukku. Joka se vaihdettava On, mutta siis se, tätä kahta pystyy nyt vaan ihan käsitellä. Tolle ei tarvitse. Siinä on se ammattikoulupoika kans, mikä pitäisi keväällä valmistua. Herra ei osaa yhteen laskea puhelin. Mitä teille opetetaan koulussa? Vastaus on ei mitään. Sitten kaveri puhuu, että jos hän menisi armeijan jälkeen johonkin tuonne korkeakouluun. Mutta kannattaisi vaan olla joku päässä laskutaito ensin. Eli jumalauta, tässä on niinku meitin tulevaisuus. Pienistä. Täällä on turvalaitteet. Eli täällä on nyt nämä vetävät pyörät. Se on nyt tuolla sisemmäväisillä se veto. Tässä on vaihto tällä.
Mutta se yksi mikä on siellä laatikossa, se vaihdetaan tämän tilalle. Mutta se on vaan näin. Eli täällä on 57 hampainen oma taulukkonsa. Eli tarkoittaa sitä, että kun täältä puuttuu näiltä jotain, mitä joku käyttää, niin onko täällä nyt 27 tuumalle? Eli täältä ei löydy esimerkiksi nyt näillä hampailla taulukosta tämmöistä, missä on 27 nousua tuumalle. Niin se tarkoittaa, että kun toi ratas vaihdetaan niin tolla millisellä ilmeisesti, niin sä laitat ton millisestä taulukosta ton syötä. Se on lähellä. Totta kai siihen on joku heitto tulee, jos sä ajat sitä metri tolkulla, mutta se vastaa lähellä. Eli se on vaan niin näihin tiettyihin, mitkä ei löydy suoraan, kun joku on, että miksei siinä ole tommoista, että mä käytän tommoista nousua tarjolla. Tämä meni ihan lennossa vai? Joo, tässä on ihan jousikuorma. No. Mutta se vaihdetaan tämä pyörä, se on tuolla laatikossa, niin tämän tilan. Silloin täytyy ottaa toiselle pois. Joo. Mutta sä et tarvitse sitä häiriötä. Eli nyt meillä on toi sisempi vetolinja, eli luemme näitä tauluja. Siis tohon. Oliko siinä näitä? Eli näitä syöttöjä ja näitä. Toinen pää yhdessä. Niin. Sitten kun sä vedät sen tänne ylempään asentoon, sä luet tätä alempaa. Täällä on oma syöttötaulukko. Jos me nyt katsotaan mikä siellä on nyt, niin täällä on 0,3 syöttönopeus. Mitä käytetään paljon, se on kahdella niin molemmilla on lähellä ja enemmän. Ajaa. Onko siinä mutterit paikalla? Niin, no siellä on, niin, sieltä löytyy, niin se on nyt se, se on nyt täällä niinku voimassa. Nämä taulukot on nyt tuosta poikki, tuosta rajasta on nyt käytössä. Noilla välityksillä. Niin. Sitten jos sä työnnät sen tai veät nyt tänne ulompaan, niin luetaan tätä alempaa taulukkoa. Nyt tämä mikä siellä on käytössä, täältä nyt löytyy 0,3 syöttöä löytyy jopa molemmilta tuolta asennolta. Normaalit milliset 1,5 nousut löytyy tosta. Mutta se ei näytä missään, että se pitää tuolta katsoa. Sun täytyy täältä ne katsoa. Aina niin kun lähtee ensin nää niin kun sitä ratta-asentoa, se ei näytä tässä missä. Ei se sun pitää tietää missä se on tuolla. Mutta mä jätin sen nyt tälleen, eli se on nyt tää ylempi. Mutta jos tuo alemman mukaan tekee, niin kai helvetti mennä. No ei se sulla nyt tietysti se ei ole se sun syöttönousu tai kun tää nousuhan on nyt niin kuin per kierros. Eli syöttönopeus on 30 per se on aika normaali niin kuin tuolla kolmella. Joku tämän pitää sitä tänä päivänä, kun on suurnopeustyöstöstä, niin se on viimeistely vasta. Mä nyt manuaalilla luon aikaa manuaalikoneella. Mä ajan jollain 2, jos haluaa oikein viimeistä pintaa. Koska normaalit nykyään, jos säkin nyt tilasit ihan normaaleja jotain tai pinnotettuja kolametallia. Niin niissä leikkuu nopeus käytännössä joku 180 metriä minuutissa. Siis niin sun täytyy laskea se, niin että paljonko sun kappaleen halkasijan mukaan, niin paljonko karalle kierroksia. Tulee se 180 metriä kehä. Siinä on oppilaille aina hyvä tarkoittaa, paljon se päässä on. Paljonko pistetään kierroksia, kun mä haluan 40 millin tankoon 180 metriä minuutissa leikkoa.
Mullakin on semmonen kone, mikä sen laskee mulle puolesta. Sehän se on semmoinen, kun sulle ei tarvitse lyödä, kun niitä on. Se on iskun puolesta. Ei ollut tullut perille. Sen näkyy. Tää kone saa käymään niin kuin koppa ylmää. Ratkaisee sitten suojaa. Pyörimään. Ei lähde. Mutta ei lähde myöskään, jos mä jätän tän tänne, niin sitten ei lähde ollenkaan. Eli silloin täällä on vahinkokäynnistyksen esto täällä, että jos et sä ole palauttanut kahvaa niin kuin neutraaliin. Se ei anna edes päämuuttua. Silloin lähtee pyörimään myös tuolla alas. Joo. Tää on ihan mekaanisilla yhtiöillä täällä. Sä voit merkitä. Myöskin niin kun ajattelet, että jos sä ajat terällä, mekaanisilla kyttimillä on aina mukavampi tehdä, jos sä ajat terällä kierrettä, varsinkin johonkin jollakin. Se panet terään päin. Se pystyy niin vähän herkuttamaan. Tässä on nyt sitten jenkaili tämä iso kehä on nyt nämä kaksi. Tämä nuori on aina jompikumpi. Eli tässä tapauksessa se on nyt 50 tai 70, eli ykkönen, kakkonen, punainen, vihreä. Joo. Ne on toi. Eli se on nyt ykkösellä niin luetaan ylimpiä segmenttejä. Ja tämä vaihtaa sitten, tämä on niin kuin aluevaihtaja myöskin, että se vaihtaa 2 sektorin väliä tässä. Eli siinä hypätään aika paljon kierroksissa. Joo, 70-560. Ja tää pyörii sitten, että nyt siellä on niin sanotusti täydet pyörissä. 2200. Se on nyt ykkönen, eli ylempi punainen. Se on 1120 nyt toinen malli osoittaa silloin. Ja niin kuin tämä vepi ottaa siihen. Niin, se menee näitten kahden. Se on joko tossa sektorissa tai tässä. Eli se vaihtuu. Nyt on 140. Joo. Eli tää isoin kehä vaihtaa aina niin kuin kaksi, siinä on niin kuin 4 silloin käytössä aina ton yhden ison. Joo. Et sitten vaikutetaan tällä ja tällä. Onko se nyt samalla 70 kierrosta? Oh. Joo. Jos tätä lyänttää sitten niin. Se on 560. No. Se on 560. Niin. Ja jos sä käännät tuolta kakkoselle, nyt se on 400. Niin, se menee sitten tuo vikki. Joo. Niin tässä. Siinä olisi saanut olla tuohon maalattu se vihreä ja punainen. Niin, just tätä. No ei jos niinku, koska se on ykkönen ja kakkonen vaan täällä. Tossa olisi ihan hyvin voinut olla se vihreä ja no niin, no se menee tietysti. Se täytyisi olla tuolla. Niin, voisi olla. No pistää vihreätä ja punaista sähkäriteen. Ei estä kukaan laittaa. Tuohon vihreällä on Niin. nämä punaisella. Kyllä. Ei. Onko näin?
Siellä on niin pieni pallo. Tuo on muuten, tuossa nyt näkee, täällä on karavaihtoehto, öljyn pinta. Ja kun päämoottori pyörii, niin tuo pumppu pyörii, tuossa on niinku juoma. Eli se rupee nostaa öljyä sieltä jälkeen. Siitä täytyy se taas tuolta sen. Vähän huono alku. Ottuukin jotain pakkaa. Mikä mutta siis yleensä tulee sellainen tee. Niin on oli niitä 25. Ei kun niin sä et saanut paloja salmiakkeen. No sit me pistetään se toinen varsi. Eikö se varsi tule? Tuo. Niin, tuo. Niin. Joo, ei se voi. Ei se mitään. Se on asia, että se on tuolla kysytään näin. Tää on lukittu aina tällä. Bulgarialainen ei tarvita kumimattoa karavaatin. Siinä täytyy olla kumimatto. Koska näitä kasetteja aina rupeaa siihen kertymään. Korkeuskatteet. Tämä on 400 tää kärkikorkeus, tai siis alkasijaittää, ei ole kattonut kärkeä vasta, jos on pyörivä kärki tulee sitten.
Mä olin kattomissa niin. Ei oo varmaan mun kiinni. Kyllä on se 200. Kun se on 400 tyyppi, niin se on tuolla 40. Sitten se mitataan. Missä meidän nirkko huilaa, vähän on yli. Sitten sitä saadaan ruuhtiin. Sisälläkin niin voi olla tämä huolella. Joo. Muutenhan se on aika lailla siinä. Ei se sitten niinku, sitten kun haetaan viimeisiä satasia, niin sit sopii. Mutta se riittää, että kattoo niinku johdetinnasta. Ei tästä vaan tuosta tasojohteen. Tasojohdettavasti se on niinku nirkko siellä. Liiankin on se vähän. Joo, kärkeä vasten näkee. On se vielä vähän rasken mielessä. Nyt. Eikö niin palasta? On riittävän hyvä. Ei ollut muuta kuin se pora. Mutta sun kannattaa hommata semmonen. Tässä ei ole avainjetu. Kaikki, sä kohta huomaat, että mulla on mitta. Meillä on nyt siellä. Ja lisää Tätä kun tuolla oli meillä tullut ja kammit sopii ihan ilmoitteeksi pojat makissa. Tästä se on vedettää, että tekee mahdollisesti. On kymppäinen. Se on niin tiedäksi. Joo, siinä se on aika hyvä.
vähän enemmän kierroksia, ei tuu pintaan. Mäkin kun rupesin yrittää. Nyt sinä vei. Ei riitä leikkoa. Se pitää laskea nyt miten se nyt menee. Sitten pi kertaa. Niin, tuolla seinällä tuo. 0, jos toinen on joku 35, mikä toi 30 tappi, niin... Niin. Mutta kun me halutaan metreiksi, niin toi on 0. Miten se nyt on 1320? Tästä vedetään 2 ja sitten... Joo, sä vois ihan kääntää 2. Jos ei tunnu menevän, sitä voi vähän täältä. Mitä vaan. Ja se on uutuuden inäykkä, niin vähän pyöräytellä täältä, niin se hakee nelokin. Se on nyt siinä. Joo. Joo. Ja nyt niinku kierrokset nousee. Nyt kierrokset nousee. No siis sillä se on ihan ja aineet, mitä tuli aikaan ja... Heti sotkettu. Ei paljon otettu ja jumalauta on ryyniä lattialla usealla. Tää niin tosiaan... Mä sanoin, että tää pieni on mulle väärän kätinen. Vahva. Nattermarkkia samasta koneesta. Nattermarkkia. Se on värjää. Se on, sillä saa voideltua nämä pitkät johtaat. Se nyt tekee sillä, että ja nyt meillä on se D ja 3. Voidaan sitä katsoa ja toi oli N-llä. 3 ja D. Meillä olisi 2 ja
Puoli. No se on vähän isompi, mutta tuolla kun on isompi, niin näkee sen systeemi. Silloin sun täytyy... 2,5 kierrosta tulee tuumalle nyt niin. Ei kun siis kierroksella 2,5 milliä nousee. Milli. Se on milli nousu, kun käännetään täältä. Niin siinä lukee millinen. Sen sit sun täytyy täältä hakee. Niin sun täytyy siis, jos sä terällä, niin sä ajat niin kokeilemalla. Sun täytyy se jostain kierrekammalla ja sitten mihinkä sä väännät, niin sä voit joutua sitä levittää vähän terällä. Eli jos sä pidät nyt niin kuin mä pidän, silloin kun sulla on kierremutteri päällä, se ei syöttövipukolta päällä. Sä et saa syöttövipukolta. Just sen takia, että sä et pysty väkisin ajamaan tota päin. Nyt se sitten tulee sieltä tekemystä 2,5. Sä ajat silloin terän, mulla on mökkiä terän, niin mä voin. No sillä ei, siis se kierrekelmää tekee. Niin. Jäljen siihen perään. Täytyy vaan ajaa se tuollaista ekana päätä. Täältä sitten se menee tuonne kierteen. Syvennät ja ajat uudestaan. Samaan lähtöön. Mä en ottanut, tietysti kun siinä on aina vähän väliä, niin se ei ole samaan lähtöön, että sä hae sitä nyt. Sun täytyy pidemmältä hakea se, tietty, että sä otat tyhjä. Sun täytyy sadalle seinälle viiä raskalla se eka. Nyt mä vedin sen vaan lennossa. Tiedätkö täältä kun mä haeroin suuntaan, niin se ei mennyt samaan seinään, kun se ottaa tyhjät pois. Niin, aina siinä töpössä. Millä se on? Sä ajat sen terän, että sun täytyy ajaa se terä melkein, sitten ottaa täältä tyhjät taas veto sinne eteenpäin ja viiä se terä siinä niinku kierteelläsi. Niin, hakee se sitten ajaa jo eteenpäin taas takaisin näin, että välykset on toisessa laidassa. Silloin viiä se terä, sulla on terä niin kuin irti tavallaan ja sitten viiä se sinne takaisin. Silloin sä pystyt sitä vähän niin kuin herkistämään tässä, että sä pystyt täältäkin sitä pikkukin. Silloin justiinsa kun sä yleensä kierret terällä kun teet eri aineisiin, niin sä et saa siitä sun nafta. Mutta sillä mitoilla pitäisi olla, että nyt se on just niin kuin tiedekirja. Niin se on aina kokeilla. Tokikin siis tämmösiä sä voit takalla vähän näyttää yleensä isoa haavista. Silloin sä joudut sitä joka tapauksessa yleensä vähän elittää, niin silloin huippukelkallahan sä pystyt sitä vähän niin viemään vielä. Mutta se pohja, se on hemmetin oikein ladalla semmonen kierteen pohja mitta. Sä pystyt tarkkaan mittaamaan sen kierteen ja kierre ottaa kylistä. Missä se kylissä. Sitten taas, jos me käännetään toi kierrekello sinne kiinni,
Niin kauan kun sä kierrevedon, tää ei riitä. Se tarkoittaa, että kun sä haet tällä taulukolla kierteen latvan, että mulla on nostanut kierteen läpi. Nyt sä ajat vaikka pitkää kierrettä. Nyt sä haluatkin peruuttaa, ottaa terän irti ja haluatkin peruuttaa sieltä pikaliikkeelle. Nyt sä lukee sitä taulukkoa. Nyt kun meillä oli siinä jossain osakohtaa nyt se lähtöpää, niin pitäisi mennä käytännössä tästä. Pitäisi mennä tosta. Tosta noin niin on siellä, että sä löydät sen tavallaan sen saman lähdön. Eli se on vaan sen lähdön alkupää hakua varten. Se ei pyöri nyt kun sä meet kierteen. Se pysyy siinä samassa. Koska se pyörii tietysti samaa vauhtia. Että mä en tiedä kuka sitä haluaa käyttää. Koska mä en itse irrota, kun en mä nyt harvoin tee terällä kauhean pitkää kierrettä. Yleensä se on, niin mä peruutan sitä vaan koko ajan tuolla kierteellä. Tavallaan lennossa vetän sen terän pois. Tää on tarkoitettu vaan, että silloin mä sen ymmärrän, että jos sä teet sitä kierrettä saatana 40 senttiä, niin nyt se voisi olla kätevä, että kun mä löydän tuolta aina sen saman seiskan, niin mä tiedän, että siitä se tippuu tuonne ruufiin. Mutta se on niin paljon hitaampi mun mielestä käyttää, kun tehdään hirveästä muuaikaisesti. Sitten siinä on vielä 2 eri taulukkoa, kun siellä on 2 eri hammasta. Eli nekin täytyy vaihtaa tietyille nousuille, menee toinen ja luetaan toista taulukkoa. Täällä on näitä eri numeroita. Eli täällä on varmaan katon nousut tossa. Eli tää ei kerro nyt että sitä, että kumpi hammas, täytyisi kirjasta katsoa, että kumpi hammas pyörä. Jos sulla on puolen millin nousu esimerkiksi milliltä, niin sä luet vaan noita ykkösiä, eli noin välit on aina ykkösiä. Se täytyy sulla aina olla ykkösiä. Jos on ykkösen nousu, se on edelleen sitä ykköstä tietysti, koska se menee samassa tahdissa. 175 nousulla, niin se onkin luetaan 7. Täällä pitäisi olla se, tosiaan nyt 7. Pekka tulee nyt kuitenkin. Mitä? Mutta se, että ei ole mitään eristä sit jäädä nousulle. Se on vain sellaisen aloituspuolella, jos sä perutat sen. Se on otettu sua tarapuolen päästä. Kyllä kohdalla on olla eteenpäin. Tässä on 17. Näytän sua. Täällä on taulukko karaputken päässä. Jos sä haluat tehdä monipäisiä kiertoja, niin sä saat tuolta haettua tuolla viisarilla, kato seuraavan
kierteen alunpää. Että moniko jakonen kierre sulla on, niin tuo on. Mutta kuinka moni tekee manuaalilla. Nyt ei tarvitse pulttia enää ostaa. Kuka ne takkoo ne kannat? Niin, sä voit sen katoa ajaa, sä peruutat tähän ohi aina. Sillä että sä ehdit se ehtii ottaa hyvin taas välykset toisella laitaan. Sit sä menet edelleen terähivanassa vaikka siihen kohtaalle ja sä voit vaikka tällä aina hieroissa katossa urraasta. Tossa on kattoo, että se menee niin kuin sama. No olikos tuo, eihän se tuo sama terä pysty olemaan niinku mutken sisäpuolella? Ei, mutta ei me saatu sisäterää. Siis se on kaikki tilattu. Tää on 500 halkasiassa aina ja toi aina välipitkä on aina 2,5 köppää ja tää on milli. Tää on aina milli toi yksi numero mutta kyllähän nykyään niin aika pitkälti ne menee digitaalinen. Täytyy se näyttöhomma. Nyt vielä otkiona, eikö se ole? Tää on epäkeskolla vaan tää. Tää on mutta tätä ei nyt ainakaan, se kannattaa aika pitkälti, jos tätä haluaa jollekin esimerkiksi kouluttaa, niin itselle sisään. Mä luulen, että sitä ei se aukee ihan helpolla sitten ainakaan oppilaalle, jos et saa itse päästä sisään. Koska siinä on niin monta asiaa, joita pitää huomioon. Koska te teette varmasti kierteitä pääosin tapilla ja kierrepakalla ja liukulla. Niin. Se on sitten lähinnä, että tulee se teräkierre, jos sulla on iso halkas. Kyllä. Putkikierteitä tai jotain täytyy johonkin hässäkkään. No, me sorvaillaan tällä viikolla. Tää muistaa ottaa voiteluaineettelua. Tosiaan toisen blokkaa tämän liikkeen kaikki, kun se on vetoa. Se on ihan... Mitä piti kanssa laittaa? Tää ei mene muistaakseni. Tää ei jossain. Tää ei. Niin se on sun. Eikä se mene sitten kahtaan, ei mene jotain. Ja tosiaan, jos me nyt... Täällä on valokytky erikseen. Katsottiin tätä, että ne on suomessa. Vaikka auki niin koneessa, niin me... Siis... Mutta ei liikaa. Ja sit jos sulla jää kahva noin... Joo, mietin. Pitää olla. Niin sanottu vahinkokäynnistyksen. Laulu. Hätäiset sinä sekä päällä. Siellä tulee tuo mun kulinpönttönä. Se täytyy katsoa, ettei se kuivaa tossa. Niin. Mä sitä siellä äsken tein. Mutta nyt se ei oo. Mä vaan katoin sen Yritin suunnata, siinä on ne kaulurit, tuossa on toi valuma ritillä tuo. Kun se pönttö jää, se täytyy katsoa, sulla on se pönttö joskus kato pois täältä. Paperi
joku tästä. Ja se jää sitten pohjaan. Se täytyy sitten, se ei ole mikään se, vaan se jää niinku Käsin. Täällä on tällainen lukkokin. Eli sun painat sitä vähän alaspäin ja vedät tuon kielen vapautta. Nyt sen pitää. Se jää aina sinne kielelle. Sitähän sitä olisi pitkään ehtinyt, kun ei olisi tiedetty. Koska ne ei niinku hätäseissi on aina niinku hätäisesti. Silloin jotain hätä. Pitäisikö mä syömässä niinku ruokaa? Ei polta. Mulla on loppuun, mutta Niin, no mä... Jaa, kello on niin. Onks herännyt jotain kysymyksiä? Tullaanko tähän niin kuljettajan kauppaan kuuluuko? Kyllä, mä voin tulla kun rahasta sun. Joo, sekin on semmoinen, kato, kun kaikki on nykyään, se toimii oikeesti niin päin, että sä käännät sen, niin pitää tuo niinku samalla. Siihen on tommonen lovi. Ja jos et sä pidä, niin tää on tämmönen pehmo. Niin, se, että jos se olisi toiminut vetämällä tuo, niin se, kun se pyörii automaatilla, se voisi keskipakon puolella tulla tuolta. Se on työakkeessa. Niin. Sen takia se on työnnettävä. No siinä on mekaaniset kytkimet, tää on semmonen, että sä pystyt herkuttelemaan. Nyt tietysti kun ne on uudet, ne on kaikki aika jäykkiä. Aika vapaa. X-suuntainen syöttö on aina sitten puolet vaan tästä pituusliikkeestä. Muistaakseni täällä on. Että jos sorvaat niinku isoja päitä oikaiseksi, niin se on puolet vaan sitten. Se avataan. Niin, täytyy varmaan vielä sen verran, että katsotaan noita öljykohtia. Tää on siinä. Täyttö on sieltä. Ja. Niin, ja tuolla on se silmä. Ja öljy merkki. Löytyy näy sinne. Siis täällä siinä kirjassa on oma varmaan karttansa siitä. Ja täällä päätös on tää. Ja mitä laattuu? Joo. Eli täällä kun nyt puhutaan 32 CLCP, se on niinku hydrauliöljy 32. No. Mutta se saa olla 4 kuutonen, ei ole niinku, jos teillä pitää 4 kuutosta enemmän tai. Sitten on noin tippakannujohden, niin on 68 CG. No se tarkoittaa johdeöljyä, silloin siihen on omansa.
No joo, nämä on kaikki hydrauliöljyjä, nämä CLCP. Jokainen kuorittu. Tää puukon lähtee. 3,2 on viskositeetti, mutta 4,6 menee ihan hyvin. Ei ole nöpönuukkaa. Ja täällä kelkassa, vaikka ne tänne kelkkaankin sitä haluaa sitä 3,2, niin siellä voi olla vaikka vaan jopa 6,8 johdeöljy, koska se ajaa sitä johteelle ja mitä paksumpi se on. Niin, se paremmin kestää painetta. Mutta se ei voi olla johdeöljyä, se ei voi, koska se koko ajan se vaahtoo vaan. Johdeöljy ei kestä pyörimistä. Se rupeaa vaahtoon. Eli hydrauliöljy. Käytännössä kaikkea. Ei sun tarvitse niin sen takia ostaa erikseen sitä johdeöljyä, jos on näihin tipsiin. Eikö sitten tässäkään ei ole mitään rasvanippuja? No ei täällä jotain on tämmösiä, mutta kun nää tursuaa nyt jo niin kuin täynnä, niin niihin ei niin kuin turhaan sä sinne painat sitä. Että se vaan tursuaa yrittää. Yksi on tän kiinolin liukkuholkki ja sitten siellä pyörii nää vetoruuvia ja vetopintelin pää. Niin ei ne pyöri edes kauhean. Kun se on se kokousuja, niin ei ruoskusta Kalastunut. kalastunut, niin hän saisi. Aina sitä löytää. Niin. Jos joskus on muuten ton pelli, tästä täytyy tää pelti ottaa noilla kahdella ruuvilla, se poistoroppu on tän pellin alla. Se on tosta edestä toi pelti ruuvattu kiinni, se tulee vetämällä pois. Niin, mutta teilläkin kun sitä tuolta kuluu, niin sinne käytännössä aina lisätään. No sitten on, täällä on oma öljynsä tässä Nortonilaatikossa, täyttö on tuo. Se on hienosti se korkki tuo kuninalla, se kannattaa. Näitten täyttö. Näitten se täyttö on tuo. Tyhjennys on varmaan moniin tää. Me etittiin sitä. Jalostella. Karavaihteessa tuolla. Toi ei jos on. Sitten se on täällä. Tuo on vähän viksutettu täällä päässä. Ja sitten näissä nyt mä oon lyönytkin niihin nyt, että ne on niinku vaseliinissa, että niihin täytyy aina välillä katsoa sitten näihin rattaisiin. Ja sitten jos näitä joutuu joskus irrottelemaan, vaihtaa säätään teet, niin katsoo ettei nää pohjaa. Että pieni välys on hammasvälys. Ja hiihinojen kiristys on tuota toi takapelti pois. Jos tarvii karahihinoja kiristää sitten, kyllä ne aikaa myöten sinne kuluu ja löysää. Ja se on ihan telineessä ja se moottori löysällä vaan mitterit noita puukkoja. Mutta ne niin kun kolmessa, eli toi ja se kelkan öljy, niin ne on ne silmät, mitä täytyy vähän katsoa, että niissä pysyy. Mutta oli sama öljy Periaatteessa tossa voi olla jäykempääkin siinä. Mutta jos sä nyt esimerkiksi otat 20 pytyn 4/6, niin sä voit sitä kaikkiin laittaa. Ei ehkä edes välttämättä kannata ottaa sitä 3/2. Se on niin laiha. Kyllä tää toimii sillä 4/6 ihan niin kuin 3/2. Noin sä saat ton ulkomaisen kirjan laitteella. Niissä on ainakin kuva. Se voi olla, että se suomenkielinen viittaa sen ulkomaisen kuviin. Mä voin täältä. No, on oma sähköpuoli, mutta täällä on sen verran, jos tulee kurkkaan, niin jos ei syty henkiin, niin täällä on ihan automaatti. Oho. Eli täällä on ihan automaattisulakkeet, mitkä tippuu sitten alas ja 3 isompaa lämpörelettä. Ne on sitten napsahtanut alas, jos ne on
lähinnä silloin, jos on moottori kuormittu. En tiedä, tuossa äsken se oli tiputtanut sulakkeet alas, kun vaihdettiin tuota kaapelia. Ihmettelin vaan, kun ei lähde käymään. Mutta ei se nyt ainakaan mitään tiputeta. Oliko se vikavirta sujukaapassa? Ei vaan ihan täältä sulla. Tämä on automaattisula. Joo. Se oli sieltä napsattu. Se oli sieltä napsattu. Siinä, siis kun se vaan... En mä tiedä, yrittikö se jätkä muuten eka sitä väärässä asennossa, tiedätkö, tulppaa tuonne, että olisiko ylettänyt, tiedätkö, käymään. Ne oli 2 vaiheen sulakkeet tiputtanut. Joo, se on. Se meinaa askarteli sitä uudestaan seinään vähän. Se saattoi olla törättässä. Ei se meinaa nyt ainakaan mitään oikein. Joo, oikeastaan mä jätän ton, siinä on sähkökuvat niissäkin kirjoissa, mutta mä jätän nää yhdet vaikka teen yltoviin. Tästä ei ole Rautia on puhelinnumero. Siis on nostettava aina tätä teräpakka pois. Joo, siis sä haet kato eri terille noita 4 tuli nyt näitä kasetteja mukana, niin sä kerran asetat tietysti siihen teräkasettiin ja siihen ei kukaan käy. Mitä pakkoja on. Niin, sä vaihdat aina vaan, kun sä tarvit toisen terän, niin sen toisen siihen kokonaisuudessa. Se siinä idea. Ei sun tarvi näitä ruveta passailemaan moneen kertaan. Sä tuolla haet aina niin teräkorkeuden kohdalle. No, oliko tämän passaamisessa joku... No sähän saa passata sen mihinkä sä haluat. Liikahan kun tuossa ruuvin alla. Niin. Niin, ja joku passaa, ei se ole kuin 2 ruuvin, että se on tuo pitkässä, että semmosella, että voi muuta kun se värisee niin perkeleesti. Tätä se on säädetty. Joo, siis se on tuolla 4 ruuvilla sitten taas tää huippukelkka ja siis se on tuolla kääntötaulukko tuo. Tai jos sä niin, mutta eihän täällä paljon osaa, kun ei tässä ole hirveästi liikaa. Pieni. Mitä sille voisi tulla vähän 100 milliä toistosta. Saa kyllä jonkun käsipainon päällä, jos jaksaa veivata. Varmaan 100. Kyllä tosi vaikea välillä soveltaa. Se on tosi pojille 2 laatkin vai Kelkan tonne. Niin, sä voit kato. Niin kuin isolla koneella, niin kun on isot kärkipylvykät ja isot, niin katot, sä voit nyt pistää syötöllä sen vetää ja poraa täällä. Mutta ehkä näin pienessä koneessa silleen tehdään. Ja teräpalat siihen salamiin ja kaikki ei ymmärtänyt teräpalojen kiinnitystyökalusta mitään.